harjoitusottelu Tampere United, Musan Salama starttaa tästä näin. Kostinen laittaa pallon liikkeelle, Mättö. 23, Joonas Rantala. Rajan ylitse, Ek. Pääsee ohitse. Rauhoittaa pelin, pistää lopulta ylöspäin kohti Kostiasta ja Toijalaa. Roope lähtee liikkeelle. Toijala jää taakse, Kostiainen voittaa tämän kilpajuoksu ja toppaan osuu. Vielä tarjoutuu paikka, Järvelä laittaa vedon maaleja kohti. Tseriksellä oli hyvin vähän torjuntavastuuta loppujen lopuksi. Musa onnistuu pääsemään boksiin ja sieltä tulee veto. Tseris ottaa hyvän torjunnan. 0-3. Moni saattaa muistaa ehkä siitä ottelusta, kun Eetu Rahkola otti punaisen kortin ja nytten Kostiainen tulee. Ja jälleen kerran Musa maalivahti hoitaa. Satakunnan ja Tampereen seudun pelaajista, muun muassa TPV:stä ja Ilveskissoista tutut Rudi Dieter sekä Mauno Severin ovat olleet yleisimmät pelaajat. Toijalla pääsee yksin läpi. Hänelle tarjoutuu paikka ja 3-0. Toni Toijalla talven 7. maali. Ja tällä hetkellä Tampere Unitedilla on tässä kokoonpanossa vain 3 testipelaajaa enää jäljellä. Toni Toijalla, Julius Stenroos sekä tänään myös Tseris pistää pitkänä Toni Toijalaa kohti. Hän onnistuu puskemaan pallon Kostiaiselle. Nyt tarjoutuu Kostiaiselle jälleen kerran paikka. Yksin läpi. Kolmas kerta, kun Toren sanoo, kyllä näin on. Roope Kostiainen 4-0. Alue Unitedin puolustus päähän. Kostiainen lähtee aistimaan ja nyt Kostiainen Toijala tyhjä maalia. Kiitoksia vielä. Toijala laittaa veron ja mikä pommi sieltä. Ja myös United vaihto penkiltä. Veto tulee Eekillä. Tullaan pois musamiehiltä. Pelaamaan Toijala. Pulokille, toinen kerta Pulokille tarjoutuu, nyt on tyhjä maali, Erik Pulokille. Toijala pallossa, pääsee ohi puolustajasta, Unitedille. Edelleen Vuori pallossa, Räisänen. Edelleen 5-1 johdossa. Vapaa potku tulee kyllä onnekkaasti vielä maalille ja sieltä Musa tulee 5-2. Veti Joonas Rantala, nytten Stenroos puolestaan pääsee yrittämään ja komea vapari osuu tolppaan.